Tervehdys. Tota, pakko kysyä tästä uraanin ilmestymisestä tähän prosessiin. Että tuota, oliko niin, että tehtaan johto ei ymmärtänyt sitä, että sitä uraania irtoaa niin paljon sieltä? Joo, mä oon tässä ohjaamassa porukkaa sisään, että en tähän... Viestintäpäällikkö. Kyllä. Päivää. Päivää. Kysyttäisiin tällaista asiaa, kun tämä uraani tuli vähän niin kuin mutkan takaa tänne, että miten se on mahdollista, että Talvivaaran prosessijohto ei ymmärtänyt sitä, että uraania irtoi tässä biokasaliuutuksessa? Mä en yhtiön puolesta kommentoi. Ei ole mun tehtävä tai paikka vastata näistä asioista. Se on toimitusjohtaja ja kestävän kehityksen johtaja näin. Silloin kun tätä kaivosta perustettiin, meillä ei puhuttu mitään siitä, että tämä kaivosprosessi erottaa uraanin näistä valtavista massoista. Ja lopputulos on se, että meillä kertyy näihin kaivoksen prosessivesiin ja kipsisakka-altaisiin joku 300 tai 500 000 kiloa urania. Tällainen määrä meni ympäristöarvioinnissa läpi sormien ja viranomaisilta läpi sormien. Miten tämä on mahdollista? Vai onko kysymys siitä, että tämä tehtiin tahallaan, meitä harhautettiin? Meidän on vapautta vaaraton nää. Meidän on laulua Lahtien pää. Meille myös kevätkin keijunsa toi. Rastas ja metso täälläkin soi. Meillä on ilo kertoa, että Talvivaaran osakeyhtiön edustajia tuli vastaanottamaan tätä meidän adressia tähän. Ja kiitoksia teille siitä. Minä haluan kysyä teiltä nyt ympäristöjohtajaa yhden kysymyksen. Kun tätä kaivosta perustettiin ja ympäristölupia haettiin, ei mainittu mitään uraanista. Kuitenkin teidän piti tietää prosessitekniikan suunnittelijoina, että tämä prosessi irrottaa uraanin tästä malmimurskeesta. Oliko näin, että yhtiössä prosessin hallinta suunnitteluvaiheessa petti täydellisesti? Se uraani oli oikein hyvin tiedossa silloin, kun kaivosta suunniteltiin. Ja tässä mentiin ihan siinä oikeassa järjestyksessä, että uraanin toiminta luvitetaan siinä vaiheessa, kun on tarkoituskin sitä aloittaa tekemään. Mä oon tänne tullut ottamaan vastaan adressia ja mä oikein mielelläni haluaisin nyt sen adressin. Vaara jo sulkee. Kiitos. Täällä on varmaan myös jotain kommentointia sitten, että me käydään tää läpi ja kiitoksia tästä. Tavoitteena puhdas luonto! Otetaan vielä skoolit sitten uuden toimitusjohtajan kunniaksi. Talvivaara jo sulkeekaan, kunnes hommat on kunnossa. Talvivaara jo sulkeekaan, kunnes hommat on kunnossa. Yes! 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 Yes!